This old dog has new tricks, new tricks, new tricks. This old dog has new tricks, I'm leaving when I'm gone. Hot boxing on the rocks in the rain, oh it was so cold my piss was smoke. That damn horse circle again. Down by the creek where the water once rose, I saw that canoe and my heart it froze. Here we are again. I wonder what will happen when I get home. Will the ghost follow me or drag me along? Here we go again. Kun sodan jälkeen sattuneesta syystä saksalaiset eivät saaneet valmistaa lentokoneita, niin tämmöiset isot tehtaat kuin Messerschmitt-tehdas, Heinkel-tehdas, BMW-tehdas, joka oli lähinnä lentokoneen moottoreita, niin niiden piti keksiä jotain tekemistä. Materiaalia oli jonkun verran, työvoimaa oli hyvinkin, mutta työtä ei ollut. Ne keksi, että kun liikkumisen tarve oli kuitenkin Saksassa iso, niin ruvetaan tekemään kääpiöautoja. Ja näin nämä kaikki 3 tehdasta rupesi tekemään 50-luvulla kääpiöautoja. Ja niitä tehtiin suuria määriä Saksassa ja niitä myytiin myöskin sitten. Tuon Heikelin valmistukset myytiin sitten jossain vaiheessa 60-luvun puolella niin Englantiin, mutta Messerschmitt ja BMW lopetti sitten 60-luvun, ennen 60-luvun puolta väliä. Silloin tavallaan aika, kun oli ajanut ohi näiden kääpiöautojen ja silloin sitten ihmiset halusi isompia autoja ja rahakin oli enempi ja näin ollen valmistus ei sitten enää kannattanut. Ja Suomessa näiden suosio perustui pitkälti siihen, että näitä sai ajaa moottoripyörä ajokortilla, eli 16-vuotiaana pääsi ajokin sarviin, missä oli kattoja ja jonkinnäköinen lämmityslaitekin. Se oli nuorison suosikki, plus sitten, että oli paljon vanhoja ihmisiä, joilla oli vain moottoripyöräkortti, niin käyttivät näitä sitten joka päivässä työmatkoilla. Kaljalaatikoita alas, toinen selkänojaksi, toinen kaveri oli takana ja jalalla otti selkänojan kallistuskulmaa ja toinen sanoi, että nyt se kallistuskulma on hyvä, tehdään tämmöinen istuin. 2 puulaatikkoa käytettiin tosiaan tämän Messerin istuimen suunnittelussa. Ja ne osui heti kohdalle, sitä ei tarvitse säätää. Se on yllättävän hyvä toi istuin, vaikka se on tommonen jakkara, niin kyllä siinä pitkään pystyy istumaan, niin ettei ei selkä puutu eikä kyllä se 6 tuntia, niin kyllä rupeaa aivolohko puutumaan kummasti. Ei, kyllä se on hyvä istuin. On se, mutta kyllä siinä pitkällä matkalla puutuu. Mutta ihan jokaisessa autossa. Niin. Mäkin olen muutamia vehkeitä nähnyt, mihin on vaihdekeppi muutettu toiselle puolelle. Mä nyt tiedän, onko nämä etuosto-oikeus. Joo, semmoista, mutta eihän tämä mikään invavehi ole sillä tavalla, että kyllä huonojalkaisen on aika huono tänne mennä. Joo. Ja Suomessa oli sitten se, kun autotuonti vapautui. Sä rupesit saamaan Skodaa ja näitä ei tarvinnut 3 vuotta jonottaa. Näitä sai sen kun vaan tilas kävi hakemassa, niin sait Messerin heti importerilta vaan avaimet käteen ja hinnat. Importerilla oli esimerkiksi semmoinen, että ne myyvät samaan aikaan, niin oliko se 93 Saabi, joka niillä oli myynnissä, niin Saabin hinnalla sai 2 Messerschmittiä, mikä oli puolta halvempi. Mutta Saabi alettiin myymään sitten, kun sitä ruvettiin saamaan. Ja 70-luvulla kukaan ei halunnut tällaista, että vietiin kaatopaikalle. Ja tehtiin kukkapurkeiksi. Joo, ja mä kuulin että myöskin sen, että importerissa, jos ostit uuden Saabin, niin halutessaan sitä käytetyn Messerschmittin kaupan päälliseksi. Sieltä vaan rivistä, siitä oli niin paljon. Joo, ja huoltaminen oli vaikeaa, ei ollut tietotaitoa, ei osattu pitää näitä käyttökunnossa, kaikki sytytyksen säädöt, kansarin säädöt, jousitukset.
oli liian vaikeita niin tavallisille ihmisille toteuttaa. Nyt kun ihmiset harrastaa näitä, niin paras saatavuus on hyvä ja samaten on tiedon saaminen on hyvä, että on helppo pitää niin ajokuntoisena. Sitä on myös ihmetelty, että kun näitä on 700 kappaletta tuotu Suomeen, että miten niitä on kuitenkin vielä jäljellä niinkin paljon. Karkea arvio on, että niitä varmaan löytyy Suomesta yli 200 kappaletta vielä eri asteisessa kunnossa, koska jatkuvasti löytyy ja tietää ihmisiä, tai tapaa ihmisiä, jotka sanoo, että on ollut ja on vieläkin jossain naapurissa. Ja näitä. Kaikki ei ole meidän Suomen Kääpiautoyhdistyksen jäseniä läheskään. Ja yksi syy on varmaan ollut se, että näistä vehkeistä silloin kun on luovuttu, niin niitä ei ole kannattanut viedä romikseen, koska romis ei ole maksanut näistä mitään. Ensinnäkään ei ole metallia paljon, eikä ole mitään semmoista osaa, mitä voisi käyttää hyödyksi jossain muussa autossa esimerkiksi. Runvat ja muut, ei tämmöisessä ole mitään ollut. Sitten se on ollut pieni, niin sitten se on vaan otettu 4 äijää ottanut ja nostanut sen jonnekin kanalan vintille ja orsien päälle ja sieltä niitä löytyy vieläkin. Tiedän Parolassakin parhaillaan yhden Messerschmittin, joka on puupinon sisällä. Se on ollut siellä monta kymmentä vuotta, niin helvetinmoinen puupino, mutta omistaja ei ole halukas edes puupinoa purkamaan. Sitten niitä on löytynyt maahan haudattuna jostain latoja alta. Se on pieni, niin se on helppo säilyttää, vaikka se tarvitsee. Nostaa jonnekin ladon yli sille, kun lähtee kärrään romikselle tai kaapiksi. Niin. Tänä päivänä on ihan sama juttu, että saa maksaa. Niin. Kertaakaan ei ole kukaan keskisormia. Vaikka se 15 auto siellä jonon päässä kiroittaa, kukaan perkele siellä jarruttaa, mutta sitten kun se on kohdalla, niin sen kiire loppu kummatkin on peukku ja nauretaan, hidastetaan rouva kaimaa kännykkäkuvaa ja kamerat, sekin kerkii vielä ja taas jono kasvaa takana.